Tervetuloa uuteen ja ensimmäisen videon pariin. Ja tässä videossa mä näytän mun kaikki ratsastusvaatteet. Ja mennään videon pariin. Ekana mun löytyy tämmönen toppaliivi. Ja tätä itse asiassa mä en oo käyttänyt vielä kertaakaan. Ja tää on kai Horse. Horseen mä kirjoitan tähän, koska mä en osaa niinku lausua sitä. Mut siis mä oon leikannut sen lapun irti, niin mä sit tiedän niinku minkä tää on, niin joo. Sitten mun löytyy tämmönen fliisi, jota on tämmönen pinkki ruskea. Tää kyllä ihan varmaan näkyy teille, ainakin luulis niin. Ja mun mielestä on ihan supersöpö. Tai ainakin mä ite tykkään tätä käyttää aprillitallilla. Mä käytän talvella ihan perus ratsastushousuja. Ja täällä takapuolella on tämmösiä vähän niinku kuolaimen näköisiä. Mä en tiedä näettekö te, mutta tommosia. Ja nää on myös Horsen. Ja kirjoitan tähän, että minkä se on, koska mä en osaa ehkä lausua sitä oikein, niin sitten tuleepahan teille oikein sitten kuitenkin kirjoitettua, mutta ei lausuttua. Mulla on ratsastustakki. Tää on tämmönen tummansininen. Tää ehkä näyttää teille mustana, mutta kun mä en näe sinne, niin mä en tiedä. Tämmönen. Oho, ja tässä ei oo mitään kuvioita. Mulla on ratsastus leggingsit. Ja näitä mä käytän aina kesänä ja syksynä ja alkukeväästä, koska mulla ei ole niin kylmä sit tallilla, että mun tarvis laittaa perusratsastus näitä housuja, mut sitten nää on lempparit tai näitä mä tykkään yleensä aina pitää tallilla. Mut vikana löytyy vielä ratsastussaappaat ja nää on talvi. Ja näitäkään mä en ole vielä käyttänyt kertaa, koska nämä ostettiin tänä kesänä, niin ei ole tullut vielä käyttöön. Ja nää on Horsen myöskin. Ja muuten mä nyt tajusin, että mulla on melkein kaikki mun ratsastusvaatteet Horsen. Mutta Horsen on hyvä. Ja seuraava video mulla sitten onkin toi tallivideo, eli Talli My Day. Tässä tää video olikin. Ja toivottavasti te piditte tästä ja nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!